Tervetuloa Salamajärven kansallispuistoon. Huomenta täältä Heikinjärven laavulta. Aamu on jo valjennut ja ollaan aamupalalla. Pian ollaan lähdössä tuonne lintutornille. Yöllä oli aika kova tuuli, mutta se on hyvä, kun tarpeen pysy tällä kertaa kuivana. Ajattelin tehdä tällaisen pienen settiesittelyn tähän väliin, missä me yövytään tällä kertaa. Tässä on tämä kevyt teltta, missä isäntä ja Hilla nukkuvat. Teltta painaa 1,1 kiloa ja on 3 vuoden ajan kevyt teltta. Tässä ei ole tukikeppejä, vaan tukikepiksi laitetaan kävelysauvat. Tai joku muu keppi, mitä luonnosta löytyy. Tässä on tällaiset pienet apsidit, mihin mahtuu hyvin vaikka rinkka. Ja kulku on molemmista päistä. Makualusta tällä kertaa on Expedin Synmat ja koiralla Foxy Fur karva-alusta
Ja makuupussina isännällä on tommonen Cumuluksen Alaska untuva pussi. Koiralla on usein mukana tällainen Foxy Fur -aluskarva. Ja se nukkuu teltassa solumuovin päällä. Ja sitten tää karva siinä päällä. Ja sitten semmonen kevyt makuupussi. Kesäpussi vielä peittona. Ja on tarjennut hyvin. Rippumatto on Datswear Chameleon. Wide-malli. Tosi hyvä. Ja sitten toi aluspeitto on In Light Need Equipmentin Revolt Apex Custom -malli. Se pitää tilata Jenkeistä, niin kuin tää mattokin. On kuitenkin sen väärtti. Talvisin mulla on yövalona tämmönen jouluvalo, mikä roikkuu tässä ringeliässä. Mulla on tällainen systeemi, että karabiinihaasta roikkuu kaikkea mahdollista. Ja mulla on tähän olemassa semmonen oma tarvikepussikin tähän hammokkiin, mutta en oo vielä saanut aikaiseksi laittaa. Tässä on tämmöiset hyvät kiinnityssysteemit, niin pysyy aluspeitto hyvin kiinni matossa. Mulla on tarpeen sliivinä tällainen pesusienestä tehty putkilo. Se on aika kätevä. Sitten mä käytän huupilinksejä. Ja yleensä mulla on mukana toi Ticket to the Moonin tollanen puunhalaja. Ja maton alla mä käytän usein tämmöstä DDN Magic Carpettia, mikä on pikkunen tarppi. Se suojaa, että on helppo mennä riippumattoon ja tulla pois eikä sukat kastu. Viime yönä mulla oli tommonen makuupussi, Vauden makuupussi, missä on komfortti plus yksi ja täällä oli pakkasta, joten mulla oli sitten DD-aluspeitto ylimääräisenä peittona. Niillä tarkeni. Varaustuvan sauna. Pitkä päivä on takana ja nyt ollaan lämmitetty sauna ja
on ihanaa päästä tuonne pehmeisiin löylyihin ja ehkä uskaltaa pulahtaa tuolla jääkylmässä järvessäkin. Talvi. Ei muuten mitään, mutta meillä on kesärenkaat. Viimeinen aamu täällä Salamajärven kansallispuistossa ei voisi mukavammin alkaa. Joutsen perhe ui tuossa Sysilammissa ja yöllä on satanut lunta.